Tervehdys taas kaikille seuraajilleni. Kädessäni on yhdenlainen arkistojen aarre, Juhani Tammisen vanha luentomoniste, oletettavasti vuodelta 1997 tai talvelta 1998. Kansilehdellä on Tammisen oma diskografia, missä hän kertoilee, mitä kaikkia on tullut harrastaneeksi jääkiekon parissa siihen mennessä kertyneellä elämän urallaan. Itse asiassa koko tämä monisten nippu, mitä tässä läpikäydään, on jotenkin hyvin tamimainen. Lähinnä siihen, että tämä on joku luentomoniste, viittaa tämä sivu 2, missä on kuvattu lintuteoria. Sen nyt pääpiirteissään kaikki tietävät, joten siihen ei ole syytä nyt sen enempää syventyä. Mutta Tami ilmeisesti on käyttänyt tätä lintuteoriaa, mitä monet muutkin luennoitsijat kyllä käyttävät, niin osana luentoa. Kolmoslehdellä on Tami käsitellyt sitoutumista, kuitenkin lähinnä niin kuin jääkiekon kautta, ja sitten myös liittänyt luentonsa niin kuin ässien toimintaan. Sinänsä ei uutta. Sitten tässä on tämä tapauscase Porin Ässät. Ja tämä käsittääkseni liittyy nyt syksyyn 1996, jolloin Ässät oli käytännössä hävinnyt kaikki pelinsä, ja kuten tästäkin näkee, niin maaliero oli karmaseva, ei yhtään pistettä. Ja jos sen väärin muistaa, niin tilanne meni jotenkin niin, että Vellu Ketola oli Ässien toimitusjohtaja ja myös niin sanottu päävalmentaja. Ja todettuaan tilanteen, että joukkue ei hänen johdollaan parempaan pysty, hän soitti kaverilleen Tami Tammiselle ja pyysi Tammisen talkoisiin. Ja tässä Tamminen on kuvannut tilannetta, jolloin hän tuli Poriin. Sitten tässä ehkä vaihtuu vähän aihe, niin tässä on kuvattu niin kuin tietä menestykseen. Vaikka tämän monisteen laittaa oikeaan aikakontekstiin, niin tekisi mieli sanoa, että tässäkään ei sinänsä ole mitään uutta, eikä ihmeellistä. Ehkä se, että nämä asiat saadaan käytäntöön, niin se on sitten ehkä enemmän jo haasteellista. Sitten tässä monisteensa hypätään käsittääkseni vuoteen 1997 ja harjoituskauden niin kuin tavoitteisiin. Ja siinä ne suurin piirtein on määritetty. Tämä moniste ei sinänsä sitä kerro, että miten Tami ja Ässien harjoitusottelut toteutui harjoituskaudella 1997. Monisten nipun seuraava aukeama kertookin sitten jo taas pelikirja, Ässät, SM-liiga, tiemenestykseen, ja Tammisen kakkonen oli silloin pitkän linjan jääkiekkoilija Kari Makkonen. Sitten vaihdetaan pikkasen niin kuin aihetta, että ehkä ei ollakaan nyt itse pelikirjassa, vaan niin kuin määritellään niin kuin pelaajalle sitä, että mikä on tavallaan hänen roolinsa Ässissä. Sitten tavallaan niin kuin tekisi mieli sanoa, että vaikka edelleen laitetaan nämä Tamin teesit oikeaan aikakontekstiin, niin näissä ei ole sinänsä mitään uutta. Näitä käsiteltiin varmaan jokaisessa seurassa silloin, niin jääkiekossa kuin muissakin palloilulajeissa. Mutta se, että nämä saadaan niin kuin toimiin ja saadaan urheilijat sisäistään nämä asiat, niin se ehkä on se valmennuksellisen suuri haaste. Sitten tässä Tami korostaa niin kuin tätä ammattiasennetta, ja näistä samoista asioista käsittääkseni puhutaan, muun muassa Marjamäki on puhunut paljon just tästä
tästä ravinnon ja unen suhteesta. Ja sitten myöskin ehkä nyt valmennetaan pelaajia enemmän näihin julkisiin esiintymisiin ja lehdistöön ja kaiken näköiseen tämmöiseen. Nämä on hyvin yleisluontoisia fraaseja, mutta menee tietysti jossain luennolla tämmöiset, mitä tässä nyt on mainittu. Ja sitten tämä, että joukkue tulee aina ensin, tämä on niin vanha fraasi suurin piirtein, kun on pelattu joukkueurheilu. Sitten tässä on ehkä tämä metodi, mikä ehkä nyt on ehkä semmoinen konkreettisin asia koko tässä monisteessa on siis ehkä tämä kohta A, tämä on tämä pelitavan korjaus ja toisiin tutustuminen, mikä saattaa olla haastavaa joissain joukkueissa. Ja tähän nyt tietysti pyrkii jokainen urheilujoukkue. Sitten tässä Tamminen on käsitellyt tässä luennollaan käsittääkseni erilaisia painetilanteita, mitä pelaaja niin kuin joutuu kohtaan, tai mitä pelaaja kohtaa niin kuin, pelikauden ja harjoituskauden aikana. Tavallaan niin kuin tämäkin, niin tämä on niin vanha viisaus, kun suurin piirtein viisautta on ylipäätään harrastettu. Sitten tässä on tämä keissin purkaminen. Ja tämä ehkä on niin kuin, tästä niin kuin mielestäni tunnistaa Tami hyvin, että tulin Poriin ratkaisemaan ne pelillistä ja psykologista kriisiä. Ja kyllähän siinä käsittääkseni sitten niin kuin kauden aikana jotenkin myös onnistui. Sitten tässä on nämä isot periaatteet, mitkä hän oli silloin niin kuin määritellyt Sille. Ja siinä ne niin kuin on. Tämäkään ei ole siis, vaikka edelleen käytän termiä konteksti, mutta että ehkä näitä samoja asioita käsiteltiin myös muissa joukkueissa. Mutta se, kun sen saa sisäistettyä pelaajia, niin se on sitten jo taas toinen asia. Ja sitten tässä on niin kuin tämän Porin Ässien edustusjoukkueen säännöt. Ja on huomioitava se, että puhutaan markoista, rehellisistä Suomen markoista. Tässä ehkä on yksi tämmöinen mielenkiintoinen asia, oli tämä kännykät kiinni, 1 pirahdus 100 markkaa. Ja itse asiassa tämä kertoo siitä, tämä on siinä mielessä hyvä historiallinen katsaus, että kännyköitä oli käytössä jo 90-luvun puolivälin jälkeen. Tosin ne oli niitä peruskännyköitä, eikä niissä tainnut silloin olla vielä edes matopelejä. Mutta että kännykät oli silloin jo tietyllä tavalla ongelma, mihin myös niin kuin seurajohdon valmennuksen piti kiinnittää huomioon. Ja sitten mun mielestä tämä on aika tyly kohta tämä, että harjoituksista poistaminen niin 5000 markkaa, eli se saattoi silloin olla pelaajan kuukausipalkka. Eli kyllä tähän harjoituskäyttäytymiseen ilmeisesti Ässissä on kiinnitetty huomioon, mutta se, että kun tämä on näin suuri summa, niin oliko siellä silloin jotain ongelmia, niin sitä en tiedä. Tässä on lueteltu nämä Tamin valmentajaura. Tämän jälkeen Tami siirtyi Oulun Kärppiin ja tietyllä tavalla kärppähistoria kyllä tunnetaan. Käsittääkseni Tami aloitti Kärpissä vuonna 1998, kun Kärpät rupesi tekemään uutta nousua niin kuin suomalaisen jääkiekkoilun huipulle. Anteeksi. Ja Kärpät kasasi tosi kovan joukkueen jo silloin 98 ja 99 piti niin kuin nousun tapahtua. Ja 99 oli vielä kovempi joukkue, jonka olisi pitänyt nousta liigaan, vaikka penkin takana olisin ollut minä. Mutta sitten tapahtui se kuuluisa Tuto-katastrofi, missä Kärpät hävisi nousukarsinat aivan yllättäen Turun toveri koulupoika joukkueelle, tapahtuma, jota ei olisi koskaan pitänyt niin kuin tapahtua. Tami on käsitellyt tätä
Tuto nousukatastrofia kirjassaan Aurinkokuningas, mikä oli käsittääkseni Tamin ensimmäinen kirja, joka ilmestyi lokakuulla 2000. Ja sen jälkeisiä tapahtumia ja sen Tuto-katastrofi-pelin jälkeen seuraavan kauden joukkueen kasaus aloitettiin seuraavana päivänä. Ja se on hyvin elävästi kuvailtu siinä kirjassa ja se valinta, millä valittiin pelaajat seuraavalle kaudelle ja jotka vapautettiin heti Oulun Kärpistä. Jos vaan mahdollista saada tämä Aurinkokuningas-kirja käsiin, niin se kyllä kannattaa lukea, koska käsittääkseni se on Tamin ensimmäinen kirja, mutta myös paras. Kärpät sitten vapautti Tamin tehtävistään, kun Kärpät pelasi liigaa. Ja olen ehkä tätä miettinyt, että oliko yksi syy siihen se Aurinkokuningas-kirja, että katosko Tamin fokus sitten vähän Kärppien valmennuksesta siihen, että hänellä oli kaiken näköisiä tämmöisiä kirjan markkinointi- ja luentotilaisuuksia sen Aurinkokuningas-kirjan ilmestymisen jälkeen. Kärppien jälkeen Tamilla oli monennäköisiä muita erilaisia pienehköjä valmennuskuvioita lähinnä Vaasan suunnassa. Mutta sitten tapahtui tämä karsintasarja vuonna 2009 Porin Ässiä vastaan, joka oli äärettömän legendaarinen ja jonka pressitilaisuudesta löytyy hyvä video myös YouTubesta, jossa Tami purkautuu täysin tunteella, ei rationaalisesti, vaan täysin tunteella. Ja mielestäni se tekee siitä videonpätkästä aivan loistavan. Mutta tässä tämä monisten nippu ja nyt valmistaudumme tulevaan jääkiekon SM-liigaan. Hyvää jatkoa kaikille seuraajilleni. Moi!